Hei Lyydia, pitkästä aikaa. Hei, oisko sulla hetki? Helena, mulla on nyt ihan hirveä kiire, kun pitää viedä tuolle Skaidaksen Susannalle tämä kangas. Sulla on nykyään aina niin hirveä kiire. Ei sun kanssa koskaan ehdi keskustella. Mä oon vähän ihmetellyt sitä, että kun sun luona käy nykyään vähän erikoista porukkaa, että mitäs väkeä se oikein on? Tulee itse katsomaan, mähän olisit kutsunut torstai-iltaisin. Mutta kun sun ystävät on nykyään niin erilaisia. Me ollaan oltu hyviä ystäviä silloin lapsina. Mutta nykyään, kun sä oot tollanen bisnesnainen, niin ne on kaikki niin, ne on semmosia rikkaita ja niillä on paljon valtaa. Ja ne on ihan eri yhteiskuntaluokkaa kuin minä. En mä voi sun luokse enää tulla. En mä kehtaa. Enkä mä ymmärrä sitä, että miten sä oot ylipäätään saanut rakennettua tuon tollasen purppurabisneksen. No enkö mä oon sen tarinan sulle kertonut? No et ole. No, kerrotaan nyt vielä. Se oli se pääsiäiskaala, kun pormestari Senekan vaimo nousi sinne kunnantalon parvekkeelle. Ja se meidän aukiohan oli täynnä ihmisiä. 20 000 ihmistä odotti kaalan alkua. Ja kun hän ilmestyi sinne sitten sen värinen tumma fuksia punainen päällä, mitä ei ole täällä Kreikassa eikä varmaan koko Euroopassa koskaan sellaista sävyä nähty, niin ne kankaathan vietiin saman tien käsistä, kun hän kuuli, että mikä firma niitä kankaita oikein väriä. Minun firmanihan se tietenkin oli. Ja se oli hullua menoa, kun niitä vietiin niitä kankaita. Mä valkkasin pelkästään 20 uutta värjää ja 15 miestä nosti simpukkaa aamusta iltaan, yöstä aamuun. Siinä tehtiin kangasta, mutta siinä tehtiin myös rahaa. Meidän liikevaihto, 10-20 denarin liikevaihto, se oli kymmeniä tuhansia denareita. Tuosta vaan. Kyllä mun täytyy myöntää, että olemme jotenkin vähän kateellinenkin siitä, että sä oot saanut rakennettua tuollaisen purppura-imperiumi tänne Filippiin. Enkä mä yhtään sitä ihmettele, että helppohan se on olla onnellinen nyt sitten, kun on tollanen, on talot ja on firmat ja on sitä sun tätä. Oletko sä onnellinen? No sehän se onkin. Istu painena. Sen jälkeen, kun mä oon tavannut sen Paavalin, niin kaikki on ruvennut muuttumaan. Se meidän 704 taloja. Kaikki ne 20 orjaa ja palvelijaa, se kaikki ahdistaa mua. Se ihmisten ihailu, niitä ramppaa siellä. Kateus. Mulla ei koskaan ollut näin paljon tilaa kuin nyt. Mä en ole koskaan ollut rikkaampi, mutta en myöskään yksinäisempi. Vaikea kuvitella, että sä oot yksinäinen, kun siellä kuitenkin ravaa sitä porukkaa. Sen takia sä päästät kaiken maailman. Mä näin siellä rikollisia ihmisiä. Mä näin siellä ihmisiä, joista puhutaan kaupungilla. Ja sä päästät ne sun kauniiseen kotiin. Jumalan edessä ei ole miestä eikä naista. Ei kreikkalaista eikä juutalaista. Kaikki on samanarvoisia. Kaikki. Se Paavalin ja hänen seuraajansa puhe on saanut mun silmät aukeamaan. Mä rakastan niitä ihmisiä, joita meillä käy. Mitä persoonia, mitä tanssia ja riemua pitkästä aikaa minun elämässäni. Viime viikolla yhden pojan jalka, joka pitää olla ikuisesti vammautunut, niin se parani. Uskomattomita on se, että Jumala on elävä. Hän ei ole kuollut. Helena, kerron sinulle vielä siitä ihan ensimmäisestä hetkestä, kun menin Paavalin ja hänen seuraajansa kokoutumiseen. Thank you.
Kyllä.